Moi! Mun pitää... Siis moi. Mun pitää puhua aika selkeällä äänellä. Mä olen tänään vähän kipeä vielä. Niin, että ostin eilen... No jos rehellisesti sanottuna äitini osti, kun olin kipeä, niin minulle 2 petsiä. Minä sanon niitä erikoispetseiksi. Tässä nyt on tällainen elefantti, mun ensimmäinen tällainen elefantti. Ja sitten tällainen, mä en tiedä mikä tää on. Mut siis tällainen. Joo. Ja sitten. Joo. Ja sitten kuitenkin minä sanon näitä erikoispetseiksi, koska tuolla on toi noin erikoiset. Miten sanon tähtiä? Mä oon ihan sekasin tänään. Mä oon väsynyt. Tuntuu, että mä nukkuisin. Mutta unta. Sitten on nää erikoiset. Kiitos kun katsoit ja tilaa kanavani, koska aloin tekee sillä, tää on webkamera, niin teen ehkä sillä toisella kameralla mulle paljon, oliko se nyt HD-kamera, en muista. Videokamera kumminkin, se Handycam. En muista. Niin kumminkin. Se on aika hyvälaatuinen kamera. Mut mä aloin tekee sit sillä videolla. Joo. Moi!